Tervetuloa! Tässä ohjelmasarjassa kirjailija Jarkko Tontti pohtii vieraidensa kanssa yhteiskuntaa, kirjallisuutta, politiikkaa ja filosofiaa. Mukana silloin ja tällöin ehkä ripaus runoutta ja juridiikkaa. Ihmisen kautta mennään yksityistä yleiseen ja takaisin. Tänään Jarkko Tontti podcastin vieraan tietokirjailija, kirjallisuuskriitikko, kirjallisuuden tutkija Sanna Nykvist. Hän on tietysti, kuten kaikki tiedeihmiset, tehnyt varsinaisen panoksensa maailmaan tieteen kielillä eli englanniksi, mutta sen lisäksi Sanna on kirjoittanut paljon kirjallisuuskritiikkiä ja tietokirjoja laajemmallekin yleisölle. Ja sellaista aiheista, että myös näiden niin sanottujen kirjallisten piirien ulkopuolella kiinnostaa kohahduttavat aiheet, kuten plagiointi ja väärentäminen ja samoin Nobelin palkinto. Raha ja julkisuus kiinnostavat. Mutta ennen kuin etenemme näihin aiheisiin, niin kysymys Sannalta suoraan, että miten Sanna Nykvististä tuli Sanna Nykvist? Eli mistä lähti innostus lukemaan kirjallisuutta yliopistoon? Eikö äiti ja isä varoittaneet, että kirjallisuusammateissa noin keskimäärin on tarjolla vain epävarma taloudellisesti pätkätyöelämä, jos ei nyt sitten opettajaksi kouluun lähde? Muistan kyllä, että isäni koulutukseltaan insinööri sanoi, että kirjallisuus on hyvä harrastus, mutta että siitä ei ehkä kannata haaveilla ammattia. Mutta... Aivan kuin minun äitini. Käy vieläkään toipunut pettymyksistä, että en ole enää juristi. Joo, mutta mä oon siis miettinyt tota kyllä, kun itse olen tässä viime aikoina käynyt myös puhumassa koululaisille, abeille, ja on niin kuin miettinyt sitä tilannetta, missä he on nyt miettivät elämäänsä ja ylioppilaskirjoitusten jälkeen. Ja musta tuntuu, että tässä on aika iso semmoinen sukupolvikuilu, että silloin kun itse lähdin opiskelemaan, niin silloin kun koulutoverini lähti opiskelemaan, niin oli muuten koska 90-luvun puolivälissä, niin silloin me lähdettiin opiskelemaan sitä, mikä meitä kiinnosti. Niin kuin vailla oikeastaan mitään käsityksiä sit siitä, että mikä on se ammatillinen orientaatio ja mistä tullaan niin kuin rahamme tienaamaan. Ja silloinhan niin kuin näin jälkikäteen on niin kuin tajunnut, että se oli oikeastaan viimeisiä aikoja, jolloin myös yliopistolla vallitsi aito akateeminen vapaus. Muistan sen hyvin, yliopistolla itsekin opiskelleena ja jatko-opiskelleena. Maailma oli toinen. Esimerkiksi opintotukeahan ei ollut mitään ylärajaa pitkään aikaa. Ainakaan mun aikana sitä sain ostaa vaikka elämänsä loppuun saakka suurin piirtein. Joo, no mulla on hämärä mielikuva, että siihen ehkä tuli mun aikana joku yläraja, mutta se siis et ei tavallaan niin kuin, ei ollut mitään tällaista putkitutkintoa ja hirveää painetta niin kuin valmistua sieltä yliopistolta. Oli aikaa myöskin niin kuin puuhailla kaikkia ainejärjestöjuttuja ja muuta sellaista. Ja sitten jos mä mietin, että tänä päivänä ne ihmiset, joiden kanssa mä teen töitä, niin ne on myös paljolti niitä ihmisiä, joiden kanssa siellä ainejärjestölehteä on taitettu myöhään yöhön ja jaeltu laitoksella ja muuta tämmöistä. Mutta että se siis niin kun kirjallisuus kiinnosti ja se on ehkä semmoinen, kyllä voin syyttää tästä vanhempiani, vaikka he tätä uravalintaa toppuuttelivat, mutta kotona on siis luettu meille lapsille aina paljon, että vanhempani eivät ehkä olleet itse semmoisia intohimoisia kirjallisuuden harrastajia, mutta kotona oli aina kirjoja ja jotenkin tuli semmoinen käsitys, että lukeminen on tolkullista toimintaa. Ja toinen, siis äitini on nyt jo siis edesmennyt, äitini oli muusikko, että musiikki oli toinen asia, joka oli kotona vahvasti läsnä, mutta siitä ei siis koskaan tullut mulle mitään tunnekieltä. Eli siis pidän klassisesta musiikista paljon, kuuntelen sitä mielelläni, mutta se ei niin kuin jotenkin resonoi sillä tavalla sielussani, että olisin kokenut tarvetta joko itse ryhtyä ilmaisemaan itseäni sillä musiikin kielellä tai jotenkin muuten. Niin kuin sehän on myös ikään kuin luovista aloista raain, että siellä on tällainen, että vaikka kuinka teet kaikkesi, niin tietyssä vaiheessa pelkkä harjoittelu ei riitä. Vain niin kuin parhaat synnynnäisillä lahjoilla kai lopulta pääsivät huipulle. Niin, jos ajatellaan ihan sitä taideammattia, mutta sittenhän siinä on tietysti niin kuin tavallaan semmoisen taiteen ja käytännön välissä paljon niin kuin musiikin opetuksen ja muita tämmöisiä tehtäviä, jotka on tietysti ihan mahdollisia kelpoja ammattien orientaatioita nekin. Mutta kyllä siis ihan varhaislapsuudesta muistan sen, että lukemaan oppiminen on ehkä ollut semmoinen ensimmäinen. Sä muistat sen hetken. Mä muistan ainakin, kun Akuankan puhekuplat alkoikin muuttua
niin kuin, että niissä on jotain, eikä vain tahroja. Itse asiassa mä en muista sitä hetkeä, mutta mä muistan sen niin kuin tavoitteen todella vahvasti, että mä harmitti se, että mä en osannut lukea silloin, kun olin pieni ja näin, että veljeni, joka on 3 vuotta vanhempi, osasi lukea, että siinä oli myöskin tämmöinen kunnon annos sisaruskateutta siinä varmasti mukana, mutta että se oli sitten riemukasta, kun lukemaan oppia. Tuskallista siinä alussa, kun se oli niin hidasta. Mä muistan, että kun mä luin, niin sit mä luin aina pari sanaa, ja sitten mä piirsin lyijykynällä semmoisen pystyviivan siihen, mihin mä jäin, koska mä ajattelin, että se on tuskallista lähteä tavaamaan aina alusta uudestaan. Ja meillä oli pitkään parikin sellaista kirjaa, jossa oli sitten semmoisia kumitettuja lyijykynäviivoja siellä kesken lausetta aina siinä. Kun oli pari sanaa ei jaksanut pakertaa eteenpäin, sitten piti tehdä jotain muuta ja jatkaa. Aivan. Jos ymmärsin oikein, niin teit sitten pro-gradutyön ja sitten väitöskirjankin aiheesta pastissi. Joo. Sä voisit, niin kuin henkilökohtaisesti voin sanoa, että miten mun pitäisi suhtautua, kun eräskin nimeltä mainitsematon kirjallisuuskriitikko viimeisimmästä runoteoksesta kirjoitti niin, että yhdestä runosta, että tämä on haavikko pastissi, niin miten minun pitäisi suhtautua tähän, niin kuin tulla ylpeä, että minua on verrattu ehkä Suomen yhteen mainikkaimmista runoilijoista, vai pitääkö minun niin loukkaantua, että olen epäitsenäinen ja poistaa kriitikon ketalle heti Facebook-kavereista ja vihata häntä loppuelämäni. Et mikä on pastissi? No, pastissihan on tyylin jäljittelyä, ja sehän voi siis toimia usein kunnianosoituksena edeltävälle kirjailijalle. Se voi toimia myös tietynlaisena kirjallisuuskritiikkinä. Sitä on sit paljonkin käytetty, että kirjailija kirjoittaa toisen kirjailijan tyylillä, niin kun osoittaakseen sen tyylin heikkoudet esimerkiksi. Mutta tässä nyt, kun puhuit jo Haavikosta Suomen runouden mestarina, niin et ole ilmeisesti tällaisia ajatellut. Itse asiassa tästä oli ihan kiinnostavaa, koska mä en ole niinkään ajatellut sitä, että joku lukija tekee tämmöisen pastissitulkinnan ilman, että se olisi niinku kirjoittajan itsensä intentoivaa, koska tavallaan semmoiset... No enhän mulla ollut mitenkään, mä oletin, että kaikki Suomessa runoja lukevat ihmiset tunnistaa sen haavikon pohjatekstin sieltä. Joo. Mutta mä en sitten tiedä, miten ihmiset suhtautuu siihen, jos sanotaan, että tuo ja tuo teksti on pastissa, onko se kehu vai moite. Se voi olla kumpaa hyvänsä, että pastissillahan on ollut semmoinen niin kuin negatiivinen leima, että kirjailija, joka kirjoittaa pastisseja, on niin kuin epäitsenäinen tai ei osaa vielä kirjoittaa itse hyvin, mutta sitten kun katsoo kirjailijoita, jotka ovat pastisseja käyttäneet, vaikkapa Marcel Proust tai muut tällaiset, niin toisaalta se pastissi on myös kertoo siitä, että kirjailija pystyy niin kuin hallitsemaan sen kirjallisen tradition, joka hänen takanaan on. Ja ylittämään sen. Tietysti niin. Se on myös niin kuin viesti samalla kuin sitä muunneltua. Näin mä sen käsitin. Joo, kyllä. Hyvä on. Tällä perusteella en poista kriitikkoa Facebook-kavereista. Sovitaanko näin? Muutama vuosi sitten julkaisit aika laajaa huomiota yhdessä Outi Ojan kanssa, myös kirjallisuuden tutkija, kirjallisista huijauksista ja plagiaateista ja lainaamisesta. Ja niin kuin plagiointihan on jo niin kuin kirjallisuuden ulkopuolellakin semmoinen niin kuin kesto kohuaihe. Ja tuntuu, että toimittajat metsästää plagiointiuutisia, on sitten kyse tieteestä tai taiteesta tai mistä. Että ei ole ihan vielä siinä, kun Saksasta tulee mun mielestä koko ajan uutisia, että se ja se poliitikko on väitöskirja paljastunut plagiaateeksi. Se on ehkä saksalaisen kulttuurin niitä yhtiä outoja piirteitä, että kunnon ihmisellä pitää olla väitöskirja. Ja Suomessahan nämä meidän niin kuin poliitikko-plagiointikohuthan liittyy pro-graduihin, niin, koska meillä ei ole tarpeeksi tohtoriksi väitelleitä poliitikkoja. Saksalaisten doktor-nimike, tämmöinen fetissi, on vaikuttanut ehkä siihen, että siellähän on kaikenlaista vähän niin kuin epäilyttävää teollisuutta, että kirjoitamme sinulle väitöskirjan, jos haluat ja muuta. Mutta miksi luulet, että se on kuitenkin Suomessakin sellainen aihe, joka todellakin kiinnostaa ikään kuin kirjallisten piirien ulkopuolella. Ja sitten tosiaan meillä on niin taaskin nytkin on käynnissä, jota sinäkin kommentoit, joku pienimuotoinen, ehkä niin toimittajavetoinen yritys nostattaa kirjallista kohua, kun kaksi minunkin tuntemaani kirjailijaa toisen teoksesta löytyi muka ehkä jälkiä toisen teoksesta. Niin mikä se niin kuin, miksi se kuohuttaa tunteita? No se on tavallaan, voi sanoa, että
plagiaatti on eräänlainen kirjallinen rikos. Ja tämmöiset rikosjutut. Metafora. Mun on niin, pakko nyt, kun meidän varatuomarihatun päähän laittaa aina niin lainausmerkkejä. Olin just tulossa siihen, että se niin kuin, tavallaan meillä on tämmöinen kulttuurinen käsitys, mutta se analogia niin kuin johtaa myös harhaan aika paljon. Puhutaan myös varkaudesta, niin, mikä on juridisesti aina jonkun esineen haltuunottoa. Kyllä. Ja siinä niin kuin, tavallaan se kirjailija, jonka sanoja lainataan johonkin toiseen yhteyteen, niin eihän ne sanat niin kuin, poistu hänen siitä tuotannostaan, tai että hän ei tavallaan siinä niin kuin, sillä lailla häviä niin kuin, jonkun vaikka esineen varkauden kohteeksi joutunut häviää. Ja tietyllä tavalla aina kun kirjailija niin kuin, julkaisee, eli vapauttaa niin kuin, sanansa maailmaan, niin hän altistaa ne erilaisille käytöille, josta niin kuin lukeminen on yksi, mutta sitten niin kuin muokkaaminen ja tämmöinen niin kuin vaikutteiden ja inspiraation ottaminen on toinen. Mut sitten meillä on tämä hirveän vahva tämmöinen romanttinen tekijäkäsitys ja ajatus siitä, että se tekijän ainutlaatuisuus on siinä hänen omassa tyylissään. Ja ajatellaan myös, että se, mikä siis tietysti pitääkin paikkaansa, että niin kuin hienon kirjallisuuden kirjoittaminen vaatii paljon vaivannäköä ja joku on miettinyt upeita metaforia ja keksinyt kekseliäitä persoonallisia ilmauksia ja sitten toinen ikään kuin tulee ja vain poimii ne sieltä eikä näe ikään kuin sitä luomisen vaivaa, mitä tämä ensimmäinen kirjailija on sitten nähnyt, niin sitten koetaan, että se on jotenkin epäreilua. Mutta tämä käsitys on samalla niin kuin jatkuvasti hirvittävässä jännitteessä sen kanssa, että samalla me tiedostetaan se, että kirjallisuus on aina tietyllä tavalla niin kuin lainaa niin kuin banaaleimmassa mielessä. Kukaan ei keksi kieltä koko ajan itse. Emme pystyisi ilmaisemaan itseämme, että kaikki nämä ilmaisut, joita tässä käytän, niin joku muu on käyttänyt niitä ehkä vähän eri järjestyksessä ja erilaisina yhdistelminä jossain muussa yhteydessä. Et kielessä on se yleinen ja yksityinen jotenkin semmoisella tavalla kietoutuneena yhteen, että niitä on niin kuin välillä hirveän hankala erotella. Ja sehän liittyy myös sit siihen, että miksi tämmöiset kohut jotenkin jää, niitä niin kuin syntyy ja ne jää jotenkin pitkäksi aikaa vaivaamaan. Ja kirjailija, jota on kerran syytetty plagioinnista, niin se plagiointisyytös todennäköisesti seuraa häntä hänen uransa loppuun asti, koska nämä kysymykset ei tavallaan ratkea. Hyvin harvoin voidaan sitten niin kuin todella niin kuin todentaa, että kyllä kirjailija X plagioi kirjailija Y:tä ja sitten siitä seurasi jotain hyvitystoimenpiteitä. Se on hyvin harvinaista, että niin käy. Kun mainitsit tuossa tuon romantiikan ajan ja silloin syntyneen, niin kuin, ehkäpä syntyneen, en ole ihan varma syntyykö se silloin, mutta joka tapauksessa Nero käsitteen, mutta eikö ole kuitenkin niin, että niin kuin kirjallinen plagiaatti jonain kielteisenä moitittavana asiana on jo niin paljon, paljon vanhempi ilmiö. Eikö se ole kuitenkin jo niin kuin antiikista? On. Mutta silloinhan tietysti kulttuuri oli hyvin erilainen. Oli ihan tapana sen verran, mitä minä asiaa tiedän. Esimerkiksi Platonin koulukunnan filosofit laittoivat tekstejään Platonin nimiin. Ja sen seurauksena niin kuin edelleen kiistellään monista antiikin teksteistä, että onko tämä nyt Aristoteleen oma vai jonkun pseudo-Aristoteleen. Ja myös meidän kristillisessä perinteessähän on edelleen kaiketi kiistellään joistakin Paavalin kirjeistä, että onko ne Paavalin vai toisen. Mutta mikä se niin kuin, kun tuntuu olevan, että se on jotain yleisinhimillistä aikakaudesta toiseen, ilmeisesti myös kulttuurista toiseen, vaikka siitä tiedän vähemmän. Ehkä voit kertoa, onko kiinalaisessa kulttuurissa sama plagiointikeskustelu käynyt vuosituhannet kuin täällä. Mikä, se on varmasti muuttanut muotoa, mutta jotain siinä on pysynyt, että se kiinnostaa ja sitä moititaan ja sitä aina ei moitita. Joo, siis sana plagiointi niin kuin tässä kirjallisen niin kuin, luvattoman lainaamisen merkityksessä niin kuin pystytty jäljittämään Martialikseen asti. Eli tulee antiikista ja silloin siinä nyt oli juuri se ehkä tämmönen, niin kuin enemmän tämmönen mainehaitta, josta niin kuin Martialis kirjailijan kollegaansa syytti, että kirjailijakollega kuljeskelee ympäriinsä ja lausuu hänen Martialiksen säkeitä. Ja tietysti niin kuin siihen aikaan, kun kirjailijat ansaitsivat elantonsa mesenaattien suosiolla. Niitä julkisia esitystilaisuuksia niin, tietysti paljon myös. Joo, mutta siinä niin kuin oli myöskin tietysti tämä taloudellinen puoli, mikä edelleenkin kulkee juonteena näissä plagiointikeskusteluissa. Mutta joo, siis se tavallaan ne niin kuin
tavat määritellä sitä plagiaattia on jonkin verran muuttuneet, ja aina on ollut kuitenkin kulttuurissa, niin kuin nyt mä puhun siis länsimaisesta kulttuurista, että sitä tänne Kiinan puolelle en uskalla lähteä, mutta siis se käsitys mulla on siellä, että siellä lainaaminen on ollut, ja se tradition mukaan tekeminen on ollut vielä vahvempi juonne kuin sitten ehkä eurooppalaisessa, ainakin niin kuin modernissa eurooppalaisessa kirjallisuudessa. Mutta että ne syyt tai ne tavat niin kuin määritellä plagiaattia on hieman muuttuneet ajan kuluessa, ja se, mikä on katsottu niin kuin hyväksyttäväksi lainaamiseksi ja mikä sitten on katsottu tällaiseksi paheksuttavaksi, niin se on ehkä vähän varioinut, mutta tietyllä tavalla se... Niin mutta jossain se raja on ikään kuin aina ollut kaiketi, että toi on väärin. Joo, siis kyllä se niin kuin... On niin kuin tunnistettu, että on joku raja, jonka ylittävä kirjailija sitten niin kuin tekee väärin kollegaansa, ja sitten mahdollisesti myöskin niin kuin kirjallisuutta kohtaan. Eli loukkaus, lukija, kirjoittaja, suhde osoittautuu moraalisesti epäilyttäväksi. Niin, siinä tavallaan huijataan lukijaa. Mulle tuli uutisena tai tiesin hyvin vähän tästä yhdestä... Niin kuin, taas niin kuin Euroopasta puhutaan vaikutushistorialtaan merkittävimmästä plagioinnista, tai ehkä pikemminkin nyt voidaan sanoa, niin onko kysymys enemmän sitten kirjallinen väärennös, mikä näiden ero sitten lieneekään, senkin voisit kertoa, on siis tämä skotlantilainen James McPherson, kun se nyt oli, Ossianin laulu, vuosi 1700-luvulla taisi jo tulla, ja hän esitti sen kansanrunouden keräämisenä, hän on sieltä kansan syviä riviä kuunnellut ja kirjannut ylös, ja sitten hiljakseen alkoi paljastua, että hän onkin sepittänyt ne sitten lopulta itse, vaikka keräsi myös. Ja tällähän oli aivan uskomaton vaikutushistoria, että se on niin kuin sen vaikutukset jälkijäristyksinä tuntuu ikään kuin yhä. Kyllä. Joo, se tavallaan voi ajatella, että se Ossianin laulut oli niin kuin yli 100 vuotta eräänlainen eurooppalainen bestseller siitä huolimatta, että se siinä... Vaikka silloin niin... aika pian jo tiedettiin. Joo, kyllä siinä joitakin vuosikymmeniä meni, että se alkoi niin kuin kirkastua se kuva, että mistä on kyse, mutta siinäkin niin kuin tavallaan näkyy se, että jos yleisö oli jo ottanut teoksen omakseen ja piti sitä vaikuttavana, niin sit sillä, että todettiin, että tämä ei nyt ole tämmöistä aitoa kansanrunoutta, niin sillä ei sitten lopulta sitten suurelle osalle lukevaa yleisöä sitten ollut merkitystä, että he piti sitä hyvänä kirjallisuutena, ja tietyllä tavalla sehän oli hirveän uraauurtavaa niin kuin tämmöistä tunneilmaisultaan, ja siis iski todella siihen siis, kirjallisuuden murroskauteen silloin 1700-luvun lopulla, jolloin juuri tämmöinen uusi tunteellinen kieli ja uusi tapa kuvata luontoa oli nousemassa esille, mutta tosiaan siinä ei nyt ollut oikeastaan kyse plagioinnista, vaan ihan tämmöisestä väärentämisestä, että jos plagiointi on niin kuin sitä, että lainataan toisen kirjailijan tekstiä ilman, että kerrotaan siitä ja yritetään esittää se teksti niin kuin omissa nimissä, niin väärentämisessä on kyse nyt tässä tapauksessa siitä, että luodaan kirjallinen teos, jota ei oikeasti ollut olemassa. Eli se on edelleenkin vielä vähän hämärän peitossa, että miten McPherson hyödynsi niitä geelinkielisiä, siis skotlannin alkuperäiskielellä niin kuin kulkenutta suullista perintöä, että hän sitä jonkin verran keräsi ja oli ainakin jossain määrin geelinkielen taitoinen, vaikka ei niin kuin mitenkään natiivi ilmeisesti siinä kielessä. Mutta hän siis lähti kirjoittamaan itse tekstiä englanniksi ja siis väitti, että tämä olisi käännös siitä skottilaisesta kansan perinteestä, mitä se ei ole, että mistään ei ole niin kuin löytynyt sellaisia lähteitä, jotka osoittaisivat. Mutta hän ei ikinä ikään kuin sitten tunnustanut, että myönnetään, tein näin. Hän piti kiinni siitä. Ei, hän niin kuin, loi tämmöisen rekonstruktioversion yhdestä osasta, tämä oli siis moniosainen tämä Ossianin laulut myöskin, niin yhdestä tällaisesta osasta on olemassa tämmöinen geelinkielinen käsikirjoitus, mutta se on siis mitä ilmeisimminkin sepitetty sen englanninkielisen pseudokäännöksen kautta. Niin kuin peruutuksella tehty. Joo, kyllä. Luomme lähteen niin kuin jälkiperäisteoksesta. Mutta tästä välittömästihän tietysti suomalaiselle tulee tästä mieleen Kalevala, että meillähän on kerrottu koulussa jo narratiivi, että
Lönnrot meni ja keräsi kansanrunoutta tuolta laulumailta ja se on Kalevala. Ja sitten hiljakseen, jos opintoja jatkaa koulua pitemmällä, niin löytyy, että kyllähän sitten tietysti editoi ja kaikenlaista tällaista, mutta voidaanko me nyt, onko tässä nyt niin kuin salainen totuus lukiolta suomalaiselta pimitetty, että onko tekikö Lönnrot itse asiassa vähän niin kuin saman kuin skottilainen James, että onko sekin suurimmaksi osaksi Lönnrotin teos vai kansanrunoutta, se meidän Kalevalamme? No siinähän niin kuin näkyy tämä tavallaan vastaanoton voima tässä Kalevalan kysymyksessä, koska Lönnrot ei mitenkään peitellyt sitä omaa editointityötään. Hän kirjoitti sen auki. Silloin jo. Joo, hän kirjoitti sen. Hän kertoi, että hän on itse keksinyt ja hän on yhdistellyt näissä esipuheissaan, sanoo sen ihan suoraan. Mutta se oli siis tavallaan vastaanotossa oli niin vahvana se toive tämmöisestä yhtenäisestä kansalliseepoksesta, että se alkoi tavallaan niin kuin värittää sitä käsitystä, että miten Kalevala ymmärrettiin, miten sitä luettiin, ja se on varmaan just se, joka on sitten sinne erilaisissa kansallismielisissä myllyissä vielä pyörineenä niin kuin tullut sitten sinne kouluopetukseen. Mutta Lönnrot oli siis akuutisti tietoinen tästä, että Ossianin laulut oli osoittautunut väärennökseksi, ja häntä huolestutti se, ettei niin kuin suomalaisten kansanperinteille, ettei sitä niin kuin vahingossa lähdetä tulkitsemaan tästä samasta valosta. Niin hän päätti tämmöinen kuin avoimuus on kyllä hänen aseensa. Joo, koska siinä nimittäin siis vaikka tosiaan Ossianin laulut pysyi hyvin suosittuna teoksena 1800-luvun loppupuolelle, niin kyllä tämä koko jupakka heitti ihan hirvittävän varjon skottilaisen kulttuurin ylle, että skotlantilaisia niin kuin Englannissa etenkin pilkattiin. Dissailtiin ihan kunnolla ja pilkattiin, että he eivät pysy totuudessa ja sepittelevät kaiken näköistä, niin Lönnrot ei tietysti halunnut, että suomalaisten maiden nyt mustattaisiin tässä prosessissa. Sattumalta kuuntelin jokin aika sitten Kalevalan äänikirjana. Sivumennen sanoen suosittelen kaikille, se on hyvin erilainen kokemus kuin sen lukeminen tekstinä, mistä huomaa, että se on suullista kansanperinnettä, mutta kyllähän ne Lönnrotin niin kuin välillä aika päkistetyt sepitykset. Sieltä hetkittäin niin kuin huomaa hyvinkin selkeästi, että tässä on pitkä häälaulu, joka jotenkin sidotaan jollakin aika niin kuin kehnolla muutamalla niin kuin säkeellä tähän johonkin ihan muuhun aiheeseen. Kyllä ei se niin kuin, mutta siis Kalevalan kuitenkin se, jos mietitään sitä vaikutushistoriaa, niin eihän se nyt ihan nyt niin iso ole, kai kuin tämän Ossianin laulun, että Ossianin lauluhan sitten vaikutti niinku ympäri niinku Eurooppaa, kun Kalevala on ollut kuitenkin vaan meidän oma juttu, että Napoleonin suosikkiteos taisi olla Ossianin laulu. Ja kyllä, joo. Että se on niinku semmoinen niinku. Ja siis kuningatar Victoria, joka siis englannin kuningatar, joka hankkii juuri tämän Balmoralin linnan sieltä Skotlannista Ossianin innoittavana. Et joo, mutta siis tokihan tietysti Kalevalakin on jonnekin Tolkienin taruihin ja muihin niin kuin löytänyt tiensä, mutta ei sillä ollut sellaista niin valtavaa merkitystä. Osittain siis sen takia, että Ossianin laulut oli ikään kuin se ensimmäinen niin kuin tyyliin Homeroksen jälkeen niin kuin tämmöinen eurooppalainen kansalliseepos, joka nousi tietoisuuteen, niin senkin takia se oli niin hirvittävän merkittävä. Mutta siis inspiroi muun muassa sitten kansanrunouden keräämiseen Suomessa, että ilman Ossianin laulua olisiko meillä Kalevalaa, on ihan aivan hyvä kysymys. Mutta sehän on sitten jossain vaiheessa, sehän ei muuttuu merkityksettömäksi se alkuperäkysymys. Jos ajatellaan vaikka Homerosta, niin tutkijathan nyt riitelee, että onko tuo osa ehkä myöhempää ja eri tekijän. Mutta eihän sillä enää ole väliä, kun sillä on niin valtava vaikutushistoria. On se sitten jossain vaiheessa vähän lisäilty tai poisteltu, kun kuitenkin pari tuhatta tai useampi tuhat vuosi eurooppalaisia on sitä lukenut. Ja siinä mielessä tuntuu vähän oudolta esimerkiksi, että Saarikoskihan teki Homeros-käännöksessään kai sillä lailla, että jätti sieltä jonkun vaan pois osan, koska joku tutkija jossain on väittänyt, että tämä on epäperäinen. Eikö se ole, niin kuin, jossain vaiheessa se muuttuu, sit vaikutushistoria on niin iso, että alkuperä ei ole enää niin kuin väliä. Niin, tai sitten niin kuin nousee tietyllä tavalla muut kysymykset sitten sen alkuperäisyyden ohi, että se on vaan yksi vinkkeli, mistä katsoa sitä teosta, ja sitten on niin paljon muita, millä tavalla teosta voi lukea. Mutta ehkä just tämä, että meillä on tämmöisiä epäperäisiä eepoksia, jotka on hyviä kirjoja silti. Niin, ne on hyviä kirjoja, ne on niin kuin valtavasti vaikuttanut.
inspiroinut eurooppalaista kirjallisuutta, niin siinä siis näkyy hirveän konkreettisella tavalla se, miten väärennökset ja sitten tämmöinen niin sanottu aito kirjallisuus kytkeytyy toisiinsa, kun tietyllä tavalla on se käsitys, että kun joku tunnistetaan väärennökseksi tai epäperäiseksi, niin toimitaan kuten Saarikoski, eli jätetään se pois, puhdistetaan kaanonia, pidetään niin kuin tämä alkuperäisyyden totuus, kriteerinä. Totuus niin. Esiin, niin, mutta vaikka niin, totuus on pikemminkin se, miten sitä on luettu, kuin se, mitä se alun perin on ollut, jos se nyt on edes ollut joskus joku yksittäinen alkuperä. Niinpä. Ja sit just se, että tota niin, poista Ossian kirjallisesta kaanonista, niin siinä menee Goethet ja Kalevalat samalla. Jos tullaan vähän nykyaikaan enemmän, niin suureksi järkytyksekseni olen sallinut itselleni kerrottavan, että brittiläinen suosikkikirjailija Ian McEwanin sovitusromaanikin on ollut plagiointikohun kohteena. Ja jos tullaan Suomeen, kirjallisuuden tutkijana ehkä eniten profiloitunut, mutta myös kaunokirjallisuutta kirjoittanut Panu Rajala J.K. Inhasta kirjoitti romaanin. Ja sitten paljastui, että sitten tutkimusmatkailija vai mikä valokuvaajaksi häntä voisikaan nimetä, tai toimittaja Inhan omista kirjoista olikin niin kuin 100 sivua siellä Panu Rajalan kirjassa. Ja kun mainitsit tuossa, että se voi sitten ikään kuin vaikuttaa kirjailijaan maineeseen, niin ei nyt ainakaan näiden kahden kohdalla tunnu porskuttamista haittaavan, että on ollut plagiointikohu, jossa he ovat ikään kuin jääneet vähän niin kuin tappiolle siinä, että joskus se tuntuu tuhoavan kirjailijan maineen tai vahingoittavan, mutta sitten kaikilla ei tippaakaan. Onko tähän mitään sääntöä, vaan se on sitten tätä pelkkää sattumaa? Tai Raija Oranen on taitaa olla yksi suomalainen nykykirjailija tunnettu, joka on myös peräti kai tekijänoikeusneuvoston tapauksiinkin päätynyt. Joo, on kyllä. Ja näissä kaikkia näitä kolmea kirjailijaa yhdistää se, että heillä on ollut jo hyvin mittava tuotanto ja hyvin vakiintunut asema ennen kuin tämmöinen plagiointikohu on tullut. Että silloin sillä yksi kolho sitä, ei vielä tuhoa. Niin, että se etenkin jos nyt on niin kuin, no tietysti 100 sivua Inhaa jonkun mielestä voi olla tietysti paljon, toisaalta sille niin kuin on tietyllä tavalla, jos ajattelee, että kyse on minämuotoisesta omaa elämäkerrallisesta niin kuin, tai tämmöistä minämuotoisesta elämäkerrallisesta romaanista, niin tietyllä tavalla olisi hyvin kummallista, jos Rajala ei olisi käyttänyt Inhan tekstejä niin kuin jollain tavalla pohjana, mutta sitten siinä on se kysymys juuri, että kuinka suoraan, kuinka paljon pitää muokata. Nämä kysymykset tulee siinä ehkä esille, mutta se on ihan selkeä niin kuin malli, että jos esikoiskirjailija narahtaa plagioinnista, niin hänen tiensä eteenpäin on hyvin kivinen. Ja sitten taas, jos joku suosikkikirjailija narahtaa, niin siihen sitten vaikuttaa hirveän monet muutkin tekijät, että tuleeko siitä iso juttu vai ei. Aivan. Mutta sitten, niin kuin puhuttiin, Ossianin laulu on pikemminkin väärennös. Mutta näitä kirjallisia väärennöksiä on tietysti, ei nyt ihan niin paljon kuin kuvataiteessa, missä se voi olla valtavan tuottoisaa bisnestä. Mutta kirjallisia väärennöksiäkin on, ja se tuntuu, että sehän voi olla vain niin kuin taiteellinen ele. Niin kuin, oliko niin, että Ratatalla Ruotsin Akatemiaankin päätynyt kirjailija, jonka ura alkoi väärennöksellä, olisiko se, muistanko nyt oikein? Joo, Lars Yllensteen nuorena miehenä salanimellä toverinsa kanssa kynäili tämmöisen niin kuin aikakauden runo käsityksiä, niin kuin vähän irvailevan runokokoelman, joka meni täydestä kuin väärä raha, ja sitten tietysti siinä tuli tämä suuri skandaalimainen paljastus, että tämä esikoiskirjailija Jan Viktor ei olekaan mikään todellinen henkilö, vaan ihan pilanpäiten luotu kirjailijahahmo. Että joo, väärentämällä voi aloittaa menestyksekkään kirjailijan uran ainakin tässä tapauksessa. Niin, sitten myöhemmässä tapauksessa tästä kirjailija Karsteen, hänen nimensä oli myös ruotsalainen, joka oli ilmeisesti tehnyt teoksen vähän niin kuin Google-hakukoneen runoutta ennen ilman Googlea, eli napannut vain kirjahyllystä kirjoja ja kasannut teoksen, josta ainakin hänen omien sanojensa mukaan sitten kohuvaiheessa, että se on pelkkiä lainauksia. Mm. Että onko hänen kirjallinen uransa, jäikö se siihen, eikö sekin ollut esikoisteos? Se oli esikoisteos, siis kirjailija Fabian Kastner. Kastner, niin toi korjaa. Joo, hänkin oli siinä mielessä niin kuin esikoiskirjailija kyllä, mutta hän oli jo tietyllä tavalla vakiinnuttanut asemansa kirjallisuuskriitikkona siinä vaiheessa, kun hän julkaisi tämän esikoisteoksensa, eli hänet tunnettiin tämmöisenä kirjallisuuden tuntijana jo Ruotsissa, mutta se ei siis tyrehdyttänyt hänen uransa. Hän on toisen romaanin sitten myöhemmin julkaissut myös, tämä esikoisromaani Oneirin, ja tosiaan joutui niin kuin
tai siitä nousi semmoinen kohu sen takia, että yhdessä sen kirjan luvussa Kastner käytännössä niin kuin tarjoili lukijalle toisinnon eräästä Georges Perekin ranskalaiskirjailijan vähemmän tunnetusta novellista. Ja sitä ei millään tavalla niin kuin suoraan indikoitu siinä romaanissa, että täällä nyt olisi tämmöistä aineistoa. Toki lukija on niin kuin varmasti siihen mennessä jo luettuaan sitä romaania ymmärtänyt, että tämä on intertekstuaalinen romaani, mutta ei ehkä niin kuin se oli sitten ainakin tullut joillekin lukijoille yllätyksenä, että täällä on näin ihan melkein sanasta sanaan Perekin yksi Mutta tästä ei usein, jos vedän nyt vaihteeksi varatuomari Pipon päähän taas, niin näistä ei sitten kuitenkaan hyvin usein, tai hyvin harvoin, jos koskaan tulee oikeusjuttuja. Et periaatteessahan näitä voidaan pohtia sitä, onko kyseessä tekijänoikeuden loukkaus, mutta mun ainakin käsitys, että tässä vähän ihmettelin kieltämättä teidän kirjankin joitakin kohtia, kun jos nyt oikein ymmärsin, niin te kirjoititte, vai saat korjata, jos olen väärässä, että tekijänoikeuslain ei pystyisi ikään kuin käsitteellistämään ja käsittelemään esimerkiksi kollaasiteoksia, kun niiden idea on juuri se, että kerätään muualta. Mutta tekijänoikeuslaissa Suomessahan esimerkiksi on siis vapaan muuntelun pykälä, joka menee niin kuin näin, että jos joku teosta vapaasti muuttaen on saanut aikaan uuden ja itsenäisen teoksen, ei hänen tekijänoikeutensa riipu tekijänoikeudesta alkuperäisteokseen. Ja mun tulkintani kyllä on, että kollaasiteoksena, mikä joku voisi ajatella nopeasti ajateltuna, että on tekijänoikeusloukkaus niiden, joita on otettu, niin jos se on korkeatasoinen teos, joka ylittää itsessään teoskynnyksen, niin ei se ole mikään tekijänoikeusloukkaus. Että mä olin vähän tulkitsemana niin teidän kirjaanne, että te vähän niin kuin disauttelitte tekijänoikeuslakia, että se ei niin kuin pysty ottamaan huomioon tämmöistä uutta taidetta, mutta mä olen kyllä tästä eri mieltä. No tässä tullaan heti siihen ydinkysymykseen, eli tekijänoikeuslain tulkintoihin, koska siis varmaan tämä kohta, mitä muistelet, on sellainen, missä siis lainaamme pitkäaikaista tekijänoikeuslain tulkitsijaa, jonka teoksia juristipolvet ovat oppikirjana lukeneet, Pirkko-Liisa Harmania, joka siis kirjoittaa, että pelkästään sitaateista koostuva teos ei ole mahdollinen. Hän taitaa vielä niin kuin muotoilla sen tällaisena niin kuin jännittävänä eksistentiaalinen. Aika vanha se kirja, nyt hän on tullut sivuminen sanoen uusi oppikirja. On kyllä, mutta että siis tavallaan tällaisenkin tulkinnan on sen saman lain pohjalta, mitä sinäkin nyt tässä luet ja tulkitset. Niin voinut tehdä. Ja siis kysymys on oikeastaan siitä, että kun näitä tapauksia ei ole oikeuteen nostettu, niin emme voi tietää, mikä niin kuin käytännössä sitten olisi jonkun yksittäisen tuomarin tulkinta jostain teoksesta, joka on vaikka puhtaasti sitaattipohjainen. Eli sitä tulkintaa odotellessa, niin voimme vain keskustella näistä, että mitenköhän se menisi. Se on vähän harmillista, kun oikeudenkäynnit on kalliita ja riski aina, niin hyvin harva niihin lähtee, usein sitten joku antaa periksi. Tietysti meillä on se itsesääntely, eli tekijänoikeusneuvosto, missä on kaikenlaista kiinnostavaa kirjallistakin tapausaineistoa, mutta mun käsitys kyllä on, että toinen vähän sama, mitä toistuvasti, tai ehkä muutama vuosi sitten varsinkin kuulin, että tekijänoikeuslaki on esimerkiksi vanhentunut, koska se ei tunnista parodiaa, se parodisen muuntelun myötä. Ja sama vapaan muuntelun lainkohta kyllä on nimenomaan se, joka mahdollistaa, että parodinen toisen teoksen käyttäminen on Suomessakin useimmiten, ainakin riippuu tietysti, mikä on se lopputulos, niin ihan sallittua. Että aina välillä viime vuosina me ollaan niin ihmetyttänyt tämä niin tekijänoikeuslakiin kohdistuvat niin perättömät väitteet, että se on vanhentunut eikä ymmärrä taidetta, kun se on, niin kuin sanoit juuri, se on tulkintaa, ei se lue lukkoon, vaan elää ajassa. Ja mitä maailmalta tiedän, niin sehän on niin kuin silloin, kun kirjallisia tapauksia tulee oikeuteen, niin siellä on aina ne kirjallisuustieteen huippuasiantuntijat kertomassa, että mikä on se alan käytäntö tällä hetkellä. Ja sehän elää koko ajan. Yksi mikä näissä liittyy myös näihin kollaasiteoksiin, on se, että se, missä ne voisi olla kyseenalaisia tekijänoikeus lainsäädännön kannalta, on tämä moraaliset oikeudet, johon kuuluu siis se, että tekijä lainatessa pitää mainita se, mistä lainataan, sitten toisaalta ei saa loukkaavalla tavalla muuttaa. Mutta tämäkin tulkitaan aina jokaisen niin kuin alan käytännön mukaan. Ja mun nähdäkseni on, että kirjallisuuden alan käytäntö on se, että kollaasiteoksissa, jos se on niin kuin kirjallisesti omaperäinen teos, se lainaus tai se merkintä voi olla lopussa tai sitten ei ehkä aina niin kuin ollenkaan. Mutta tietysti nämä on hankalia, koska oikeustapauksia Suomessa varsinkin ihan mitättömän vähän. Kyllä. Niin, nyt jos sitten vähän otetaan uusi suunta. Sun toinen
toinen kirja heti ton edellisen plagiaattikirjan jälkeen on niin kuin yhtä lailla kaikkia kirjallisuuden maailman ulkopuolellakin useita ihmisiä kiinnostava kirja on niin kuin Nobel-palkinnon historia, joka on niin kuin, nekin, jotka eivät kirjallisuutta seuraa yhtään, niin tietää, että on se Finlandia-palkinto ja sitten on ne Nobel-kirjailijat. Ja se oli todella kiinnostavaa, kyllä luettavaa se kirja. Ja sehän on niin kuin myöskin skandaalithan on aina lopulta, vaikka ne usein horjuttaa instituutioita, niin tämä hirvittävä skandaali, mikä meinasi joidenkin mielestä lakkauttaa koko Nobel-instituution Ruotsissa, niin se lopulta vaan niin kuin lisäsi se niin kuin tunnettavuutta ja semmoinen niin kuin mediahuomio peruslähtökohta, että kaikki julkisuus sitten lopulta on hyvää julkisuutta, sehän vaan niin kuin lisäsi sen koko instituution tunnettavuutta. Mutta tämä skandaali, jos lähdetään nyt tästä liikkeelle, niin sehän oli aivan niin kuin shokeeraavaa, että Nobel yhden Ruotsin akatemian jäsenen puoliso oli käyttänyt asemaansa, ja nyt puhutaan jo muustakin kuin tästä Ruotsin akatemiasta, kun aivan niin kuin sitten ei vaan seksuaaliseen häirintään, vaan jo ihan niin kuin raiskauksiin, painostukseen, ja hän sitten lopulta sai sitten vankilatuomionkin. Arnaud, hänen nimensä on ranskalainen syntyjään mies. Niin tämähän oli vähän aika sitten isosti tapetilla, nyt se on aika lailla unohdettu. Mikä se tilanne on nyt? Onko se, niin kuin seuraat Ruotsia paljon, onko se tilanne siellä rauhoittunut? Onko Ruotsin akatemia selvinnyt tästä kriisistä? Kyllähän se tavallaan muodollisesti on selvinnyt, mutta siinähän kävi tämän kriisin niin kuin siinä kärjekkäissä alkuvaiheessa niin, että Ruotsin akatemiasta tavallaan ne niin kuin enemmän edistykselliset voimat ja ne, jotka olisivat halunneet niin kuin selvittää tämän asian perin juurin ja tehdä myöskin niin kuin selkeän pesäeron tämmöiseen siis rikolliseen ja kaikin puolin vastenmieliseen toimintaan, niin he erosivat tai heidät savustettiin ulos ja sinne akatemiaan jäi niin kuin tämmöinen bunkkerijengiksi kutsuttu tuota vanha kaarti. Niin, sehän liittyy myös siihen forum-tilaan, mitä Arno hallinnoi, jossa muuten olen käynyt ja tämänkin ihmisen tavannut muutama vuosi sitten Ruotsin Penin tilaisuuteen osallistuessa, niin nyt kun sitä muistelen sen miehen kädenpuristusta ja sitä paikkaa, niin kyllä ei tunnu hyvältä. Mutta tuntuu nyt todella oudolta, että Ruotsin akatemiassa sitten jotkut kuitenkin ikään kuin puolustelivat tätä ihmistä, jonka niin kuin, mitä hän on tehnyt, tuntuu aivan käsittämättömältä, että voi jatkaa vuosikymmenet. No, ja millä perusteella sitten voidaan niin kuin puolustella ihmistä, joka on syyllistynyt niin kuin raiskauksiin ja tämän tason tekoihin? Yksi, joka häntä on puolustanut nyt jo niin kuin julkisuudessa parissakin esseeteoksessaan, on hänen vaimonsa, runoilija Katariina Frostenson. Tuntuu vielä käsittämättömältä kyllä. Joo. Joka, niin mut mikä on argumentti puolustaa tämmöistä ihmistä tai tämmöistä toimintaa? Ihminen on eri asia. Joo, no siis hän on siis Katariina Frostenson on selittänyt tätä koko skandaalia niin kuin useilla niin kuin ristiin menevillä selityksillä, joiden niin kuin suhteita hän ei niin kuin oikein avaa, mutta yksi selitys olisi se, että tässä on kyse Dagens Nyheterin projektista horjuttaa Ruotsin akatemian vaikutusvaltaa. Ja toinen on se, että olisi paljon naiskirjailijoita, jotka olisivat jotenkin katkeria siitä, että he eivät ole riittävän hyviä, eivätkä ole menestyneet urallaan, ja he ovat niin kuin luoneet tämmöisen salaliiton Jean-Claude Arnaudta vastaan ja keksineet tämmöisiä raiskaussyytöksiä, että tämä on yksi Katariina Frostenson, että hän tuntuu niin kuin mahdollisesti sitten ehkä elävän jonkunlaisen syvän itsepetoksen vallassa tai jotain muuta. Että he ovat siis vieläkin yhdessä? Kyllä ovat, joo. Ja siis ymmärtääkseni asuvat nyt molemmat maanpaossa Ranskassa, koska ymmärrettävästi Ruotsissa ei tämän jälkeen ole enää mukava asua. Arnohan sai kahdesta raiskauksesta tuomion ja on ne tuomiot kärsinyt ja hän on nyt vapaalla jalalla. Mutta Ruotsin akatemia tosiaan tästä vähän niin kuin kompuroiden nousi ja on nyt rekrytoinut sitten näiden poistuneiden tilalle uusia jäseniä, muun muassa suomenruotsalaisen runoilija Tua Forströmin, mutta vaikka tosiaan tämä niinku herätti etenkin silloin se ensimmäiset Nobelin palkinnot, jotka tämän kohun jälkeen jaettiin, niin herättivät tosi paljon huomiota, mutta kyllä mulla ehkä vähän semmoinen tuntuma on, että kyllä tästä nyt tämmöinen pidemmän ajan arvovaltatappio tulee ja että se niinku Nobelin
palkinnon niin kuin asema semmoisena kirkkaana kruununa on nyt ehkä vähän himmentynyt, mutta se en nyt niin kuin tästä tilanteesta, kun katsoo vaikka 10 vuotta eteenpäin, niin se on sitten ihan kiinnostavaa nähdä, että palauttaako se tavallaan tämän, saako akatemia kiillotettua sen kruunun, ja toki se riippuu siitä myös, että minkälaisia valintoja he tekevät, että minkälaisia kirjailijoita valitaan. Jos nyt peruutetaan vähän sitten taaksepäin koko sen palkinnon historiaan, niin, ja ehkä puhun kirjallisuus koko sen, niin kuin, että löydetään niin kuin tämmöinen maailmanluokan teos tai tekijä, joka palkitaan, niin täytyy sanoa suoraan, että mä kuulun siihen joukkoon kirjailijoita, joka oli aivan pieni, joka suhtautuu epäillen skeptisesti ja välillä hyvin vihamielisestikin kirjallisuuden palkintoihin yleensä, koska ne on, no, monia syitä, mutta yksi on esimerkiksi se täydellinen niin kuin mahdottomuus oikeasti arvottaa taidetta tai kirjallisuutta ikään kuin, että toi nyt on parempi kuin toi. En väitä, että se on täysin subjektiivista, mutta verrattuna siihen, minkälainen valtava noste ja huomio kirjallisuuspalkinnot antaa usein yksittäiselle teokselle ja yksittäiselle tekijälle, on ikään kuin täysin kohtuutonta ja vähän niin kuin lukijoilta varastamista se, että koko maailman valtavasta kirjojen määrästä ikään kuin ihmiset vähän niin kuin pakotetaan lukemaan tätä ja tätä, mutta ei näitä. Ja siksi se on yksi syy, miksi suhtaudun, niin kuin, vaikka itsekin olen kirjallisuuspalkintoja saanut, mutta en pidä niistä. Mun väitteeni on, ja ole hyvä ja kumoa se, jos pystyt, että kirjallisuuden maailma olisi parempi ilman palkintoja, ilman Nobelia, joka ohjaa meidän lukemistamme. Niin kuin, pikkuporukka, niin kuin sanoit, semmoisia niin kuin myöhemmän keskiään ukkeleita päättää, mitä iso osa maailmasta lukee. Mun mielestä se on vaan väärin. Joo, mä siis ymmärrän tämän näkökohdan hyvin, ja sehän on siis niin kuin monien jakama tämä niin kuin tietynlainen varauksellisuus kirjallisuuspalkintoja kohtaan, mutta kyllä, ja niin kuin itsekin usein palkintoja kritisoin, mutta samalla niin kuin, siis niin kuin tunnustan niiden kulttuurisen arvon ja merkityksen ja ihan siis tämmöisenä tietynlaisena niin kuin seremonioina ja sellaisina, joilla yritetään jotenkin tästä hetkestä käsin myöskin rakentaa niin kuin kaanonia ja luoda kirjallisuushistoriaa ja jotenkin arvioida sitä, että mikä tässä meidän ajassa on tärkeää, mikä niin kuin eroaa jostain aikaisemmin olleesta, niin mun mielestä se siinä kirjallisuuspalkinnossa on kiinnostavaa. Ja sitten kun niitä katsoo pitkällä aikaperspektiivillä, niin kuin vaikka Nobelin kirjallisuuspalkintoa, joka on jaettu vuodesta 1901, niin sitten siellä voi niin kuin nähdä nämä hudit ja ihan niin kuin täysosumat tietyllä tavalla niin kuin, ja niiden niin kuin, niitä tulkitsemalla myöskin saada sit sellaista tietoa siitä kirjallisesta, sen aikaisesta kirjallisesta kulttuurista, jota meillä ei olisi ilman palkintoinstituutiota. Et kaikessa siinä niin kuin raadollisuudessaan ja siinä, että se keskittää huomioon tiettyihin harvoihin kirjailijoihin, niin näin, niin sillä on myöskin tämmöisiä pitkässä perspektiivissä niin kuin erilaisia kiinnostavia kauaskantoisia merkityksiä. Jos me nyt mietitään sen Nobel-palkinnon pitkää historiaa, niin kyllä se ehkä, kun musta tuntuu, että loppujen lopuksi aika ratkaisee, mikä kirjallisuus kestää, ja ei Nobelin arvaukset nyt tunnu menneen sen miesporukan siellä Tukholmassa kovinkaan onnistuneita, ainakaan tietyn aikakauden, jos me mietitään, ketkä eivät saaneet sitä, siis mikä elää 1900-luvun alun kirjallisuudesta. Kafka ei saanut, James Joyce ei saanut, Virginia Woolf ei saanut, Ibsen, Strindberg, Proust, niin kun, ja sitten kun katsoin nimiä, että ketkä silloin sai, niin mitä ihmettä, ketä nämä on, niin mikä onko se, oliko silloin se instituutio toisenlainen, käykö niille, jotka nyt saa sen palkinnon, että tulevaisuudessa ihmiset katsoo, että ketä nämä niin kuin on? Se riski on tietysti olemassa silloin, kun Ruotsin akatemia aloitti tätä tehtävänsä osin vähän vastentahtoisesti. He ehkä ihan viisaasti kokivat, että onko heillä oikeasti kykyä arvioida parhautta niin kuin koko maailman kirjallisuudesta, kun heidän, niin kuin siis Ruotsin akatemiahan on kuningas Gustav III perustama, ja sen alkuperäinen tehtävä on ollut edistää ruotsin kieltä ja kirjallisuutta. Eikö se kummallinen sana, että se on ideaalista, pitää olla myös tämä? Joo. Ja mitä se niin kuin tarkoittaa? Onko se niin kuin
filosofinen erottelu niin kuin materialismin ja idealismin välillä, vai onko se jotenkin yhteiskunnallinen realismi, idealismi, vai mitä se tarkoittaa? Että sen pitäisi palkita ideaalista kirjallisuutta. Joo, se on jäänyt hämäräksi. Siis tämä niin kuin palkintokriteeri tulee Alfred Nobelilta itseltään ja hänen käsinkirjoitetusta testamentistaan, ja sitä on siis jopa epäilty tietynlaiseksi kirjoitusvirheeksi, koska siinä vaiheessa, kun Nobel kirjoitti tämän testamenttinsa, hän oli jo pitkään osannut poissa Ruotsista, hänen ruotsin kielensä ei enää ollut ehkä ihan niin kuin, ajan mukaista, ja siinä on niin kuin mietitty, että olisiko hän yrittänyt sanoa idealistisk, kun hän on kirjoittanut idealisk. Ja tätä on todella niin kuin tulkittu monelta kannalta, mutta se, miten Ruotsin akatemiasta silloin alkuvaiheessa tulkitsi, oli se, että sieltä pitää löytyä jotain semmoista ehkä niin kuin hengellistä, henkistä syvyyttä. Ja sen takia juuri vaikka joku, jos ajattelee jotain James Joycea, tietyllä tavalla hyvin materialistinen kirjoittaja jollain tavalla, ja semmoisessa niin kuin arjen virrassa vai voimakkaasti kiinni oleva, niin ei olisi mitenkään niin kuin sen aikaisen Ruotsin akatemian niin kuin kriteerejä täyttänyt. Mutta tietyllä tavalla tämä palkintotehtävä, kyllä näen sen jossain määrin, että tämä palkintotehtävä on myös ehkä kouluttanut Ruotsin akatemiaa, että tämä ei ole nyt mikään valtavirtatulkinta, mutta jotkut Ruotsissa ajattelee, että tämä palkinto itse asiassa pelasti Ruotsin akatemiaan, että se oli niinku tämmöinen periferinen pölyttynyt ukkokerho, ja sitten kun ne sai tämän valtavan tehtävän, joka tuli heille yllätyksenä siinä Nobelin testamentissa, niin heidän oli pakko jotenkin ryhdistäytyä ja ryhtyä miettimään oikeasti kirjallisuuden kysymyksiä ihan uudelta kantilta. Mutta olisiko sitten rehellisempää kuitenkin sanoa, että ei se edes ei ole koskaan ollut eikä ehkä voikaan olla maailman kirjallisuuden palkinto, vaan se on eurooppalaisen kirjallisen perinteen palkinto, koska onhan se nyt jopa nykyajan resursseilla niin kuin mahdoton ajatus, että otettaisiin selvää niiden miljardien ihmisten kirjallisuuksista vaikkapa Aasiassa tai Afrikassa, josta täällä ei tiedetä mitään, tai jos tiedetään, niin se on usein englanniksi kirjoittava afrikkalainen taustainen ihminen vaikka. Pitäisikö vaan niin kuin myöntää, että tämä on niin kuin Euroopan ja sen vaikutusalueen kirjallisuutta? Joo, sitähän se on. Ja mun mielestä kyllä Ruotsin Akatemia on sen vähän itsekin sanonut nyt tässä viime vuosina ainakin niin kuin myöntänyt ulos. Ja heillä on omia, ehkä nyt voi sanoa, mahdollisesti vähän vaatimattomia ponnistuksia sen eteen, että tätä kirjallisuuskäsitystä avarrettaisiin, että he järjestää esimerkiksi, niin kuin pyrkii järjestämään vaikka kirjailijatapaamisia, johon tulee kirjailijoita eri puolilta maailmaa ja näin. Mutta että jos sitten katsoo niitä kirjailijoita, jotka on saaneet palkinnon, jotka siis tulee jostain muualta kuin Pohjois-Amerikasta ja Euroopasta, niin usein heilläkin on taustalla se, että heidän tuotantoonsa on vaikuttanut niin kuin eurooppalainen kirjallisuus, tai he on kääntäneet eurooppalaista kirjallisuutta omalle kielelleen, että se tietyllä tavalla näissä ulkoeurooppalaisissa valinnoissa, niin se eurooppalaisuuskriteeri siellä aika selkeästi näkyy. Ei tarvitse kovin paljon pintaa rapsuttaa. Mun kokemus sivumennen sanoen kansainvälistä kirjallisuustapahtumista on, että huomattavan suurella osalla vaikka runoilijoista on kova hinku saada runojaan ruotsiksi käännetyksi. Tämä tietysti voi liittyä asiaan. Ja kun kuulee, että olet Suomesta, niin eikö se ole siinä Ruotsin vieressä, ja voisin tulla teillekin festivaaleille. Mutta sitten erittäin kiinnostava aihe mun mielestä on, ja jatkuvan riitelyn aihe myös, on niin kuin tämän palkinnon suhde politiikkaan. Kun hän itse ovat ainakin kiistäneet, että me arvostelemme sitten niin kuin teoksia, ja se on eri asia kuin vaikka kirjailijan poliittiset näkemykset. Ja tähän liittyy vähän niin kuin Suomeenkin. Mulle on niin kuin vakiintunut sellainen käsitys, jota moni toistelee, että Suomen ainoa kirjallisuuden Nobelin palkinnon saaja Sillanpää sai sen vähän niin kuin sympatiasta vuonna 1939, kun Neuvostoliitto painosti jo kovasti Suomea ja talvisota siinä sitten pian alkoikin. Pitääkö tämä nyt paikkansa, että ei se oikeasti saanut sitä kirjallisista ansioista, vaan tämmöisen kansainvälisen sympatian ilmaisuna? No siis mun näkökulma siihen nyt on ehkä vähän toinen, että tietyllä tavalla sellainen paine antaa palkinto Suomelle oli ollut jo pitkään. Niin Juhani Ahostahan pitkään jo vähän niin veikattiin, mutta ei sitten kuitenkaan. Sekin liittyy kai politiikkaan, siis kielipolitiikkaan. Kielipolitiikkaan kyllä, että siis pitkään oli se ajatus, että kun Suomessa oli tulehtuneet välit niin kuin suomenkielisten ja ruotsinkielisten kulttuuripiirien välillä, ja sitten olisi tietysti ollut niin kuin aika iso signaali, jos Ruotsin akatemia, jonka tehtävänä on edistää ruotsin kieltä,
kuitenkin se perustehtävä siellä Nobelin palkinnon takanakin, niin olisi sitten myöntänyt palkinnon jollekin pelkästään suomenkieliselle kirjailijalle. Ja tota, sit siinä niin kun mietittiin esimerkiksi tämmöistä tasajakopalkintoa Aholle ja Bertha Grippenbergille runoilijalle, mutta sitten tuli tota sisällissota siihen ja nämä niin kun kirjailijoiden kannanotot siihen, jotka koettiin kanssa vaikeiksi, että ei voida antaa palkintoa siinä vaiheessa suomalaiselle kirjailijalle, koska sitten se olisi tulkittu niin kuin jotenkin puuttumiseksi tähän niin kuin traagiseen tilanteeseen, mikä Suomessa oli ollut. Mutta entäs se Sillanpää? Mutta Sillanpää, niin. Siis Sillanpäässä itse asiassa, niin kun mietitään sitä palkintoa, niin usein unohdetaan se, että Suomi tykitti niin kuin ehdokkaita todella laajalla rintamalla 30-luvulla. Että ehkä niin kuin johdonmukaisen, ja koko niin kuin pitkin 30-lukua, siis Sillanpäähän sai sen 39, mutta että tavallaan että se niin kuin palkinto Suomelle oli nyt tosi voimallisesti haussa koko 30-luvun, ja erityisesti niin kuin Otava ja sitten Suomen tämmöinen kirjallinen eliitti panosti, lobbasi Sillanpäätä erittäin voimakkaasti. Esimerkiksi vuonna 38 Sillanpäälle niin kuin järjestettiin semmoinen suuri triumfi, niin kuin juhlamatka Ruotsiin, missä hän esitelmöi ja muuta, että kyllä sitä siis lobata suomalaiset ovat osanneet jo siihen aikaan erittäin tehokkaasti, että ei se pelkästään tästä niin kuin syksyn 39 niin kuin tapahtumista johdu, vaan että siellä on tämä pidempi työ takana ja se, että Sillanpää tavallaan niistä ehdolla olleista suomalaisista kirjailijoista, jossa muuten oli myöskin aika paljon naispuolisia kirjailijoita kiinnostavana nostona, ehkä Salli Salminen, joka on yksi harvoja. Nostettu nyt viime vuosina takaisin sieltä täydellisestä unohosta. Kyllä, joo, mutta hän on siis yksi todella harvoja, ellei jopa niin kuin lähes uniikki kirjailija siinä mielessä, että hänet on nostettu Nobelkaartiin esikoisteoksen pohjalta, ja häntä ei toisin kuin muita suomalaisia kirjailijoita nostaneet suomalaiset niin kuin, kirjallisuuden professorit ja muut, jotka ovat näitä henkilöitä, jotka saavat ehdottaa näitä ehdokkaita. Vaan muuten hän muutkin Ruotsin saavat ehdottaa. Itsekin olen ollut ehdottamassa Suomen Penin ja Kirjailijaliiton hallituksen jäsenenä. Kyllä, joo. Siis nämä kirjailijaliitot saa ehdottaa myöskin. Mutta että siis Salli Salmista ehdotti Ruotsin Akatemian jäsenet. Eli hän oli tavallaan Ruotsin Akatemian oma poiminta. Hyvänen aika. Mutta sitten tosiaan yhdellä teoksella kukaan kirjailija, ei edes Salli Salminen ole saanut Nobelin palkintoa, niin sitten Sillanpää, jolla oli siis niin kuin vahva kannatus erityisesti Saksassa. Että se on siinä niin kuin se, että hän oli lyönyt niin kuin kansainvälisesti läpi, oli riittävästi käännöksiä Pohjoismaissa, mutta sitten se aika suuri suosio Saksassa myöskin vaikutti tähän. Entäs vielä lisää tästä palkinnon suhteesta politiikkaan, kun siellähän on aika synkkiä juttuja, että Knut Hamsun, joka nyt oli ihan niin kuin melkein pesun kestävä natsi, lahjoitti Nobel-mitalinsakin kai Goebbelsille. Kyllä. Ja sitten löytyy varmaan muitakin esimerkkejä. Nyt ihan oliko nyt edelleen, muutama vuosi sitten Handke, jonka palkinnosta paljon keskusteltiin, kun hänhän siis itävaltalainen kirjailija profiloitui varsin kyseenalaisella tavalla Jugoslavien sotien aikana niin kuin serbi, ei vaan serbi mielisenä, vaan siellä puolusti näitä sitten sotarikoksista kansainvälisen oikeusistuimiin päätyneitä toimijoita. Ja tiedän esimerkiksi tuttuja slovenialaisia kirjailijoita, jotka menettivät täysin malttinsa, kun saisivat tietää tästä, että tätä ei voida hyväksyä. Et jollakin tavalla sitten tuntuu, että oliko tuossa tarkoitus juuri tehdä sitä eroa, että me arvostamme nyt sitten Handken tai Hamsunin kirjallisia ansioita riippumatta siitä, mitä heidän politiikkansa on. Tai Sartre, hyvänen aika, hän oli niin kuin kommunisti, joka ihan oikeasti toivoi, että siirrymme liberaalista demokratiasta yksipuoluejärjestelmään ja autoratiiviseen diktatuuriin, ja kannusti myös joskus, luin, että siinä ehkä joudutaan tappamaan ihmisiä, se oli Sartren mielestä ihan okei. Ja hänellähän myönnettiin palkinto myös, ja hän tosin ei kieltäytyi siitä, mutta eikö se nyt aika mahdotonta erottaa se politiikka, vaikka sitä kovasti ponnistellaan sieltä? Saramaako muuten kommunisti myös aikaa myös palkinnon? Joo, kyllä se on, ja totta, se on niin kuin mun nähdäkseni aika kestämätön ajatus, että Ruotsin Akatemia ajattelee, että esimerkiksi Handkella on jotain poliittista toimintaa, joka ei millään tavalla liity hänen kirjailijan rooliinsa ja kirjailijan työhönsä, mutta silloin kun Handke vaikka Milosevicin hautajaisissa pitää puhetta, jonka hän on kirjoittanut, joka on kirjallinen teksti,
ja jonka hän esittää siellä kirjailijan roolissa, kirjailijan ominaisuudessa, ei hän voi niin kuin muuttua takaisin joksikin niin, yksityishenkilöhankkeeksi. Niin, mutta annetaanko se palkinto siis kirjallisille teoksille vai ihmiselle? Sehän on, mä pohdin sitä niin kuin varmaan todella moni ihminen, että voidaanko se nyt erottaa. Että voinko mä niin kuin, ihan hyvin tuntua, että voin tykätä Sartren tai Hamsun joistakin teksteistä, ovat he sitten ihmisenä olleet mitä mieltä vaan. Tai vaikkapa Heidegger, natsi myös. Mm. Tämä on ihan niin kuin hirvittävän tärkeä ja mahdoton kysymys ja painiskelen sen kanssa. Akatemia ilmeisesti väittää, että tämä erottelu voidaan tehdä. Niin, mutta sitten kun katsoo tavallaan niitä palkittuja kirjailijoita, niin siellä on hirveän paljon siis kylmän sodan ajalta toisinajattelijoita. Eli tavallaan on niin kuin palkittu selvästi. Ja tämmöisiä, niin kuin, sit on jotain Nadine Gordimerin kaltaisia apartheidin kiivaita vastustajia, että siellä niin kuin ihmisiä, jotka tekee sitä työtään sekä kirjallisuutensa kautta, että sitten niin kuin sen ulkopuolella, mutta esiintyen siinä kirjailijan roolissaan, niin ihan mahdotonhan niitä nyt on seuloa jotenkin täysin erilleen tuotantoa ja sitten kirjailijaa. Mutta tämä on... Mutta toisaalta voi niinku ajatella kyllä, että Ruotsin akatemia, vaikka Sartrehan kieltäytyi siitä palkinnosta sen takia, että hän katsoi, että se on porvarillinen palkinto ja että ei ole riittävästi niinku juuri kommunisteja ja vasemmistolaisia kirjailijoita palkittu, se oli hänen yksi kritiikkinsä siinä, niin kyllä ne niinku, siinä mielessä voi ajatella, että se on riittävän usein heilahdellut niinku näiden ääripäiden välillä, että siellä niinku jonkinlaista tämmöistä poliittista tasapainoa voi nähdä olevan. Joo, ja sitten tietysti kirjastomaailmaa hätkähdytti suuresti, kun eräskin popmuusikko Dylan sai sen. Ja sitten samanlainen hätkähdys mulle tulee, enkä oikein vieläkään tajunnut, miten mahdollista, että Winston Churchill on saanut sen. Hän on ilmeisesti ollut hyvä puhuja varsinkin, mutta että kirjallisuuden Nobel tuntuu oudolta. Että nämä tuntuu, jos on lukenut vaikka nyt Dylanin tekstejä niin teksteinä ilman musiikkia, niin kyllähän ne on niin semmoista lukiopoikien... Niin kuin, rakkauslyriikkaa mun mielestä, että miten, se oli järkytys mulle, mitä mieltä saa Dylanista ja Winston Churchillista, Nobelin kirjallisuuden palkinnon saajana. No Churchillin kohdalla paino ilmeisesti se, että hänelle ei voitu niin kuin poliittisista syistä myöntää rauhan palkintoa, että se olisi tavallaan niin kuin voinut avata tietynlaisia Pandoran lippaita, joita ei haluttu avata. Mutta siis oli selvästi semmoinen tahto hänet jostain palkita, ja hänhän on siis sillä tavalla sujuvasanainen kynäilijä ja näin. Ja siinä niin kuin ehkä Churchill on niitä niin kuin viimeisiä, jotka on palkittu muusta kuin kaunokirjallisesta tuotannosta. Sehän meiltä niin kuin usein nykyään unohtuu että tietokirjailijakin niin, voisi periaatteessa saada. Rassoli, ja filosofi, niin siellä on Bergson on myöskin. Andri Bergson on saanut palkinnon. Historioitsi. Kyllä, joo, että niitä siellä on Suomesta Westermarkkia esimerkiksi aikanaan ehdotettu Nobelin kirjallisuuden palkinnon saajaksi nimenomaan. Mutta sitten Dylan oli tavallaan niinku semmoinen, niinku, vaikka sitä nyt on kovasti esimerkiksi Sara Daniuskin perustellut ihan kirjan muodossa sitä, miten tärkeä palkinto tämä oli ja miten hieno nimenomaan kirjailija ja tekstien tuottaja Dylan on, niin kyllä siinä tähän oli semmoinen, että sedät tekivät nostalgiat ripin vähän tämmöinen niinku, nuoruuden idolia. Siinä oli ehkä sekin niinku hassuus vielä, että kun siis Nobelin palkinnonhan niinku siis päätöksen tekee nämä akatemiat, eri lajeissa, mutta palkinnon siis ojentaa kuningas, jolla ei sinänsä ole mitään tekemistä sen palkinnon kanssa, ja tämä ei ollut mikään Nobelin itsensä niin kuin toivoma asia, vaan se on niin kuin tullut siihen instituution muuta kautta. Mutta Dylan oli jo saanut suuren ruotsalaisen palkinnon kuninkaan kädestä, eli tämän Polar Prizet musiikkipalkinnon, ja siitä on siis ihan mahtava, löytyy edelleen YouTubesta semmoinen video, missä siis Dylan on niin kuin sen näköinen, että hän olisi missä tahansa muualla mieluummin kuin siinä lavalla ottamassa sitä palkintoa, ja kuningas näyttää yhtä vaivaantuneelta, ja siis on aivan hirvittävää, niin kuin monenlaista myötähäpeää herättävää katseltavaa. Ja kun he tiesi, että Dylan on näin vastentahtoinen juhlakalu, ja että hän on saanut jo about kaikki palkinnot, mitä saada voi, ja Ruotsistakin ison miljoona palkinnon, niin ja silti vielä sitten tämä. Siihen päälle vielä Nobelin kirjallisuuspalkinto, niin se oli nyt vähän semmoinen
ei herättänyt minussa mitään suurta niin kuin, elämystä tai oivallusta tämä palkintopäätös. Näin loppuun, peruutetaan vähän taaksepäin, kun aloitettiin Sanna Nykvistin kirjallisuuden opinnoista, niin yksi, mikä mä oon todella paljon viehättänyt näissä sinun tietokirjoissa, se on se, että ne on niin hyvää kieltä niin kuin kirjoitettu. Ja mun niin kuin jatkuvan kiukun kohteen, niin vähän niin kuin ne kirjallisuuspalkinnot on se, että kuinka valtava määrä yliopistotutkijoiden viisautta jää pimentoon, koska valtavan suuri osa yliopistotutkijoista ei osaa, ei halua edes yrittää kirjoittaa semmoisella kielellä, että muut kuin sen oman uskonlahkon jäsenet pystyy osallistumaan keskusteluun. Että miten, millä lailla sä opit, kun kirjallisuustutkimus pahimmillaan voi olla ihan hirvittävää, kaikki ne diskursseineen ja toimijuuksineen. Että millä lailla sä niin kuin opettelet kirjoittamaan niin kuin hyvää suomea muussa rekisterissä kuin kirjallisuuden tutkimuksen yliopiston rekisterissä? Voin sanoa omasta kokemuksestani, että se, että ryhdyn kirjailijaksi, edellytti, että opin pois sekä yliopistopuheen että juridisen kielen, jotka ovat rikoksia ihmisyyttä vastaan. Niin, kuinka sä sen teit? Joo, siis ehkä se, että yksi vastaus tuohon voisi olla se, että mä olin ehkä tietyllä tavalla kehittänyt sen oman ilmaisurekisterin jo ennen kuin menin yliopistoon, koska olin kirjoittanut kuitenkin koululaisena ja siis hakeuduin opiskelemaan Kallion lukioon juuri sen takia, että siellä sai... Ilmailutaidon lukion kasvatti. Kyllä, kyllä. Siellä sai kirjoittaa paljon ja vapaasti. No ja se minua siinä miellytti, mutta mullahan on aina tämä niinku suuri jännite näiden, jos siis tieteellisiä tekstejä olen kirjoittanut suomeksi, ruotsiksi, englanniksi ja niistä nyt ehkä eniten taidon pisimpiä tekstejä ehkä englanniksi, mutta siinä kyllä itselleni aina näillä vierailla kielillä ilmaiseminen on semmoista niinku taistelua, että tuntuu, että siitä ilmaisuvoimasta... Lentäisi ihan se suomenkin kirjallisuustieteen juttuja, kun joskus lukee, niin mulla on välillä turhautua, ei tietysti kaikki, tämä on epäreilu yleistys, mutta ikään kuin kielen rekistereiden tunnistaminen tuntuu olevan monilla poikkeuksellisen lahjakkailla ja viisailla yliopistotutkijoilla vähän hakusessa. On, joo, kyllä tunnistan tämän, ja siinä on tietynlainen sellainen paradoksi, että kun me luetaan hyvää kirjallisuutta, ja periaatteessa voitaisiin niin kuin ottaa sieltä myös vaikutteita omaan kirjoittamiseen, mutta että se malli on sit niin paljon vahvempi sellainen tieteellisen diskurssin malli juuri, joka tulee sieltä yliopistosta, joka niin kuin on sellainen tietyllä lailla niin kuin kaavamainen, ja sitten se niin kuin ne ajattelun rakenteet, mitä meille niin kuin yliopistolla opetetaan, niin on ehkä semmoisia jotenkin niin kuin kankeita ja hankalia, ja sitten ne jää sinne takkuilemaan sinne tekstiin sen sijaan, että pyrittäisiin jotenkin semmoiseen ehkä yksin niin kuin kirkkaaseen ja yksinkertaiseen kieleen, mikä kuitenkin on siis... Niin, pitäisi pystyä selittämään sille isoäidille, mitä mä teen työkseni. Niin. No jossain määrin joo, kyllä. Toki sitten on sit sellaisia kysymyksiä, joihin ihan aidosti tarvitsee sit semmoista niin kuin tarkempaa käsitteellistä ja teoreettista apparaattia, jotta niitä pystyy seulomaan, mutta se on vain yksi osa. Sitten on aika paljon kysymyksiä, joiden ratkomiseen periaatteessa yleiskieli rikkainen rekistereineen niin kuin riittää varsin pitkälle. Ja toivoisin itsekin, mä hyvin paljon toivoisin, että kollegat kirjoittaisivat enemmän myös suurelle yleisölle, koska kaikesta huolimatta suomalaiset on lukeva kansa ja meitä kiinnostaa kirjallisuus, ja mä uskon, että siellä kirjallisuudessa kiinnostaa myös muut asiat kuin kirjailijoiden elämäkerrat, jotka on se semmoinen perinteinen niin kuin tietyllä tavalla kirjallisuuden tutkimuksen popularisoinnin väline, mutta niin kuin nämä mun kirjat, kirjalliset väärennökset ja räjähdemiehen perintö, niin niissä on ihan muu näkökulma kuin tämmöinen henkilöhistoriallinen näihin aiheisiin, että toivoisin, että enemmänkin ilmestyisi sellaista jotenkin semmoisista temaattisista kysymyksistä nousevaa populaarimpaa kirjallisuuden tutkimusta. Hienoa, tähän on hyvä päättää. Kiitos Sanna Nykvist. Kiitos.